No niin, tässä on meillä Jesse Junavaras Järvinen, tätä 2 euroa nenää. Siinä on 2 euroa. Ja tässä on meidän ruma ystävämme. Ennen kaikkea rumaa. Forssalainen. Sinne meni. Ota toinen kolikko kaveriksi. Yritä laittaa toinen kanssa. Ei mahdu. Ota tuo ensimmäisen kuvaa. Eiks me? On. Joo, mene. Hyvä Forssa! Siellä on 2 eurosta. Hyvä Forssa! Meneekö syvemmälle? Tässä on kerkipiideillä hommi. Hei, onks kolmasta kakkosta? Mulla on euron kolikko. Saanko se? Pistä. No, saat pistää, mutta peset sen Joo, sitten joo. jälkeen. Noniin. Muut vetää kokaiini, mä en 2 euron kolikoita. Siinä on eikä. Hyvä Forssa! Forssa! Veli Forssa. Siellä on, kokeile 5 senttinen. Hei, meitä on vielä 50 senttinen täällä. 5 euron mies. Siellä on 5 euroa turvassa. Hei vittu, mistä mun... Tää 15 senttiä kaveriksi. Oota. Sitten on vielä 50 senttiä. Voi terve. Ei vittu, eiks tää mahdu muka? On se ennen maatunut vai? Ei vittu. Ei mahdu. 10 senttinen. Se menee. Forssaat on. Se on 5 senttinen kaveriksi. Se on niin ohut, se menee. Tää vittu Urho tunges. Ei saa. Meni jo. Kato mitä se Vittu saa turhaa. Älä. Niin. Kuva nenä. Toisen sierrään ei vielä lyö. Hyvä Forssa. Tuut harrastus. Sitä vedät jo syvemmälle niin. Hyvää Älä päivää. sitä vaan tee. Jesses Kuba Järvinen Forssa. Jesse Junavaras.